Kiitos kaikista kuvista, mitä olette lähettänyt mulle. Katsotaan sitten vähän, mitä täältä löytyy. Todii. Jahas. Ei ole sitten yhtään vaarallisempaa paikkaa löytänyt tuolle joogailulle. Tuolta mäkin näytän parin päivän vaelluksen jälkeen. Mutta upea miljöö, hieno asento kuvattavalla, todella seesteinen tunnelma ja kuvastaa selkeästi tuommoista rauhoittumista luonnon keskellä. Ja hyvä, että siinä on tommonen simppeli vaate päällä, koska nyt se ei vie turhaa huomiota tuossa kuvassa. Vaalea vaate olisi tosiaan ollut semmonen, joka olisi noussut selkeämmin esiin tuossa kuvassa, että nyt tuo tumma vaate jonkun verran uppoaa tonne tummaan taustaan. Upotus on siis sellainen, kun henkilö ja tausta on saman tummunen, jolloin se näyttää siltä, niin kuin se henkilö uppoaisi siihen taustaan. Ja hyviä tapoja etsiä niitä upotuksia sieltä kuvasta on kääntää se kuva mustavalkoiseksi tai katsoa sitä kuvaa selkeästi pienempänä. Ja hyvä kuvahan käytännössä toimii semmoisena ihan postimerkin kokoisenakin, että sieltäkin näkee sen, että mistä joku henkilö alkaa ja mistä loppuu. Ainahan se ei tietenkään ole täysin tarpeellista, mutta niihin kannattaa kiinnittää huomiota, jos haluaa tehdä mahdollisimman selkeitä kuvia. Kuvissa tulee katsottua ensimmäisenä niitä vaaleita kohtia ja siinäkin mielessä se vaalea vaate olisi voinut olla parempi vaihtoehto. Myös valaisu on helpompaa vaalean vaatteen kanssa, niin ei tule sitä ongelmaa käytännössä, että kun valaisee tummaa vaatetta, niin helposti iho palaa puhki ennen kuin se tumma vaate näyttää hyvin valaistulta. Toki tässä kuvassa ei siis sitä ongelmaa varsinaisesti ole. Henkilöä valaistaessa kannattaa katsoa se valon suunta sen mukaan, mistä siellä kuvassa tulee valoa. Että nyt kun ollaan tuommoisessa miljööolosuhteissa ja tässäkin tapauksessa sieltä löytyy se aurinko, niin valaistaan siltä puolelta, missä se aurinko on. Ja nyt tässä kuvassa, kun on valaistu tuolta vasemmalta puolelta, niin siellä tulee hieman semmoinen olo, että tämä henkilö olisi vähän niin kuin päälle liimattu. Koska se ei ole täysin luonnollista, että sitä valoa tulee kahdesta eri suunnasta. Yksi hyvä tapa valaista tämmöisessä miljööolosuhteissa, varsinkin kun siellä on se hieno auringonpaiste olemassa, niin ottaa se ensimmäisen ruudun sillä tavalla, että näkee, että se auringon valo piirtää semmoisen hienon korkovalon siihen henkilöön, jolla saadaan se henkilö irrotettua sieltä taustasta ja sitten jatkaa omalla valolla sieltä auringon suunnasta sen verran kuin on tarvis. Henkilöä ei välttämättä tarvitse valaista edes kauhean kirkkaaksi, jos kyseessä on esimerkiksi vaikka fiiliskuva. Että kuvanhan voi jättää hieman semmoiseksi siluetin omaiseksi, että henkilö on vain siellä taustassa luomassa sitä oikean tyyppistä fiilistä. Mutta jos tässä on kyse henkilökuvasta, niin silloin tietenkin olisi toivottavaa, että kasvot tulee hyvin esiin. Tässä kuvassa mä asettelisin ton henkilön ehkä hieman enemmän oikealle, että se ei olisi niin tipahtamaisillaan tuosta kuvasta pois. Ymmärrän toki, että käytännössä tämmöisissä kuvauspaikoissa voi olla hieman vaikeaa mennä yhtään mihinkään muualle kuin missä se kuva just on otettu. Mutta esimerkiksi tässä tapauksessa se, että olisi siirtänyt kameraa ehkä hieman enemmän vasemmalle, niin me ei oltaisi menetetty välttämättä yhtään mitään tärkeää sieltä oikeasta reunasta kuvaa. Taustahan on tosi hieno ja on tosi hyvä, että sillä on jätetty paljon tilaa. Mun mielestä on myös tosi hyvä, että se tausta ei ole mitenkään ihan älyttömän epäterävä, jotta me nähdään myös selkeästi, että missä ollaan. Itse ajattelen niinkin yksinkertaisesti, että jaan tällaisen vaakakuvan mielessäni keskeltä kahtia ja koitan tähdätä kuvattavan jäljelle jääneen puoliskon puoleen väliin. Tietenkin tehokeinona voi käyttää muitakin ratkaisuja, tai jos tietää etukäteen esimerkiksi, että kuvaan tulee tekstiä tai muuta, niin sit voi tehdä semmoisenkin radikaalin ratkaisu, että se kuvattava vaikka leikkaantuu jopa osittain kuvasta pois. Joka tapauksessa oikein tyylikäs kuva ja kuvattavakin on varmasti erittäin tyytyväinen. Ja erittäin mukavaa, että on otettu oma valaisin mukaan, vaikka ollaankin tommosessa selkeästi niin kuin luontokohteessa. Katsotaan seuraava kuva sitten. Nyt on dramaattista meininkiä. Mitähän mä uskalla sanoa tästä kuvasta? Ihan vähän paskoi housuun, vaikka en ole vielä edes ehtinyt vastakkaista sanaa sanoa. Mutta nimenomaan näin yksinkertaisessa ja koruttomassa kuvassa kuvattavalla on tosi suuri merkitys kuvan fiiliksen luomiseen.
Tässähän tapauksessa me ei tiedetä, kenestä on kyse, joten meidän täytyy etsiä niitä vihjeitä tästä kuvasta. Kuvaajallahan on mahdollisuus kertoa kuvan katsojalle siitä henkilöstä just sen verran, kuin hän haluaa. Ja sen voi tehdä tuomalla sinne kuvaan jotain rekvisiittaa, mikä kertoo sitä ihmisestä sen asian, mikä siitä on tärkeää kertoa. Totta kai semmoiset henkilöt, jotka tuntee sen kuvassa olevan ihmisen, niin osaa ajatella sitä kuvasta eri tavalla kuin ne, jotka ei sitä ihmistä entuudestaan tunne. Tästähän hyvä esimerkki on julkisuuden henkilöt, joista me tiedetään jo tosi paljon entuudestaan, niin se kuva voi olla hyvin simppeli ja me silti osataan lukea sitä ihan eri tavalla. Ja samoin me voidaan tuoda sinne jotain semmoista rekvisiittaa, mikä ei välttämättä jollain toisella toimi yhtään, mutta tällä kyseisellä henkilöllä se onkin aivan oivallinen ajatus. Mähän pidän tietenkin tummista kuvista, niin kuin varmaan tiedätte jo tässä vaiheessa, mutta sitten varsinkin kun ollaan täällä studio-olosuhteissa, niin on erittäin tärkeää kontrastin hallinta. Eli varsinkin selkeästi tuommoisessa muotokuvassa olisi tärkeää, että vaikka siellä onkin niitä tummia paikkoja, niin se ihon sävy kuitenkin näkyisi sieltä. Ja sen pystyy tekemään esimerkiksi heijastamalla sitä omaa valoa, että saadaan niitä varjoja vähän vaalennettua, tai tuomalla sinne toinen valo, jota kutsutaan tasovaloksi, jolla tasoitetaan sitten niitä varjoja sen toisen valon avulla. Mulla itsellä tasurina toimii usein joko luonnonvalo tai sitten sisämiljöissä seinien kautta heijastuva valo, jolloin saadaan luontaisesti sitten se tasuri hoidettua. Mutta nyt kun ollaan tämmöisessä studio-olosuhteissa, jossa usein voi olla esimerkiksi mustia seiniä tai muuta, niin siellä se valo ei heijastele samalla tavalla. Ja sitten täytyy itsellä pitää huoli siitä, että ne varjot saadaan sieltä riittävän vaaleaksi. Lisäksi mä aukaisen joskus aika radikaalisti niitä varjoja jälkikäteen, mutta parempi ratkaisu olisi mieluummin valaista siellä paikan päällä ne varjot joko tietenkin sopivan tummusiksi tai sitten mieluummin jopa liian vaaleaksi, koska jos niitä tummia varjoja aletaan aukaisemaan jälkikäteen, niin niistä tulee helposti huonolaatuisia eikä se ihonsävy tuu sieltä silleen järkevästi esiin. Eli mieluummin vaaleampi varjo, jota tummennetaan, niin silloin laatu on parempi. Nythän me katsotaan tietenkin tätä kuvaa niin sanotusti sääntökirja kädessä, että totta kai tummia kuvia saa tehdä ja mustaa saa jättää kuvaa mun puolesta aivan täysin, mutta esimerkiksi painoteknisistä syistä olisi viisaampaa jättää sinne sitä ihonsävyä vähän näkyviin. Totta kai suosittelen kokeilemaan tekemään niitä niin sanotusti teknisesti oikeaoppisia kuvia ja sen jälkeen sitten lähteä soveltamaan niitä itse valitsemallaan tavalla. Ja kuten tuossa edellisessä kuvassa, myös tässä kuvassa on jonkun verran upotuksia. Yksi mahdollinen keino, niin kuin tuolla aikaisemmin puhuttiin, niin on valaista sitä henkilöä niin, että se erottuu sieltä taustasta, mutta toinen vaihtoehto on vaalentaa sitä taustaa niin, että se henkilö erottuu sieltä taustasta. Eli tarkoitus olisi saada, jos siellä on tämmöistä tummaa kohtaa, varjoja siellä ja sitten siellä on tumma tausta siinä kohdassa, niin vaalennetaan sitä taustaa sieltä kohtaa sillä tavalla, että se henkilö erottuu hyvin sieltä taustasta. Ja varsinkin tämmöisessä niin kuin perinteisessä muotokuvassa olisi hyvin tärkeää nähdä, mistä se ihminen alkaa ja mihin se loppuu. Varsinkin jos tämä kuva on jäämässä jälkipolville, niin silloin me selkeästi nähdään ja meillä on hyvä dokumentti siitä, että minkä näköinen ihminen on oikeasti ollut kyseessä. Toki sitten vähän tämmöisessä niin kuin taiteellisemmassa mielessä niillä upotuksilla ei välttämättä ole niin paljon merkitystä. Mä itse saatan taustan valaisemiseksi kääntää sitä päävaloa sen verran sinne taustan suuntaan, että saa sen taustan valaistua ja sitten jälkikäteen tummennan sieltä reunoilta sen verran kuin tarvis. Et sillä tavalla saa sitten yhdellä valolla hoidettua sekä henkilön että sen taustan valaisemisen. Ja jos on mahdollisuus käyttää sitä toista valoa, niin vielä parempi, niin sillä voi sitten ihan selkeästi poimia semmoisen paikan sieltä taustasta, minkä valaista, että saadaan se henkilö irrottumaan sieltä mahdollisimman hyvin. Ja tässä mun esimerkkikuvassa mä valaisin sen taustan jälkikäteen Photoshopissa, että me nähdään, että mistä tässä käytännössä on kyse. Ja periaatteessahan siis tämän voi tehdä myös jälkikäteen näin Photoshopissa valaisten, mutta laatu on aina parempi, jos pystyy tekemään sen siellä paikan päällä. Ja toki jos kyseessä on joku oikea asiakastoimeksianto, niin voi käydä tosi raskaaksi tehdä se taustan valaisu jälkikäteen vaikka 20 valokuvaan. Alhaalta tuleva valo tässä on mielenkiintoinen lisä, mutta se vei vähän turhaa huomiota.
Jos meillä olisi joku selkeä syy sille, miksi sieltä tulisi valoa, niin sitten se on toinen juttu. Esimerkiksi siellä voisi olla vaikka joku aarrearkku, joka hohtaa valoa, ja silloin me oltaisiin sillä valaisulla luotu sitä illuusiota, että se aarrearkku todella on kirkas. Ja aina kun mietit valaisua, niin mieti, että miksi se valo tulee sieltä suunnasta, mistä se tulee, ja voisiko ehkä mahdollisesti keksiä siihen kuvaan jonkun semmoisen syyn, että miksi olen valaissut tämän kuvan tällä tavalla. Esimerkiksi sinne kuvaan voi lisätä vaikka ihan vain lampun sinne taustalle ja valaista sitten niin, että se valo tulee mukamas sieltä lampun suunnasta, näyttäen siltä, että se lamppu valaisee siinä kuvassa olevaa ihmistä. Ja toki, jos tehdään tämmöistä simppeliä muotokuvaa, niin myös simppeli valaisu on usein paras ratkaisu. Valon suunta tässä kuvassa on mun mielestä erittäin hyvä, eli kasvojen valaisu toimii mukavasti, nenän varjo kulkee kutakuinkin tehden Rembrandtin kolmion, ja kasvojen valaisulla on saatu myös hyvin silmiin ne sinne kuuluvat pisteet. Ilman niitä valonpisteitä silmät näyttää elottomilta. Toki tässä kuvassa pehmeällä valolla olisi ollut helpompi valaista tämä henkilö, koska silloin ei ole ihan niin tarkkaa, että missä kohtaa se valo on, koska silloin ei tule tuommoista terävää varjoa, jonka suunta meillä täytyy tarkasti päättää siinä kuvatessa. Mutta tässä tapauksessa on tehty erittäinkin oikea ratkaisu, sillä kova jätkä tarvitsee tietty kovaa valoa. Siinä oli kuvat tältä erää. Jos haluat palautetta sun kuvista, niin laita mulle kuvia sinne tube@vesatyni.com. Jos sulla tulee jotain kysyttävää mieleen, niin kommentoi tähän videoon tai laita mulle sähköpostia. Kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa.